Moi. Heippa moi. Olipa jotenkin tosi kiusallinen. Tänään mä haluaisin puhua teille vlogaamisen aloittamisesta, sen virheistä, miten nuoret suhtautuu siihen ja sitten toinen aika tärkeä asia, yksityisyys somessa tai internetissä ylipäätänsä tai elämässä, en minä tiedä. Moni nuori ja miksei vanhatkin yleensä aloittaa vlogaamisen semmoisella videolla kuin ensimmäinen vlogi. Aika kattoko mua, tää on vasta mun 3. video, että mitä mä oon tässä teitä neuvomaan. Ja siis siinä ei ole mitään väärää, että se nimi on ensimmäinen vlogi, mutta yleensä niissä on se huono puoli, että huomaa, että se kuka on siinä videossa tai videolla ei tiedä minkä takia se on lähtenyt tekemään niitä videoita. Se vaan haluaa tehdä sen videon, että saa sitä suosiota, mikä on mun mielestä aika huono lähtökohta, koska kenenkään ei pitäisi lähteä sillä mielin, että musta tulee nyt seuraava suuri tubettaja ja että musta tulee nyt tubemassimiljonääri. Aika monella tämänhetkisellä tubettajalla, niin kuin esimerkiksi mulla, videoiden tekeminen on niin kuin osa ollut aina harrastus. Ja sen kautta sitten oikeastaan lähtenyt tekemään näitä videoita. Että ennen meitä nuoria niin sanottuja rinkirunkkaajia oli Pasi Viherahot ja tämmöiset, jotka teki näitä niin sanottuja suomalaisia ensimmäisiä vlogeja. Kivat nää sormet. Ja mitä mä oon aika paljon seurannut netissä näitä ensimmäisiä vlogeja, niin aika monella on semmoset peruskriteerit niissä. Eli ensimmäisenä sä kerrot koko nimesi. Toinen on yleensä se, että sä kerrot missä sä asut. Et välttämättä kotiosoitetta, mutta sä kerrot kumminkin aika tarkasti. No mä nyt asun täällä Espoossa. Tässä lähellä on se Siva. Kaikki tietää Martinlaakson Sivan. Onks Martinlaakso edes Espoossa? Eikö se Vantaalla? Ja vikana kriteerinä on se, että sä kerrot missä koulussa sä käyt. Ja näissä 3 on aika huolestuttavaa se, että ihmiset löytää sut aika helposti näiden perusteella. Ja eikä tässä nyt siis ihan hirveästi kannata huolestua, mutta siis on niitä mielenkiintoisia ihmisiä, stalkereita, jotain sairaita ihmisiä. Suomi täynnäkin kyllä on. Menen metrolla joka aamu, siellä on sairaita ihmisiä, uskokaa mua. Ei siis pahalla, jos sä määrittelet itse sairaana. Mutta musta jotenkin tuntuu, että kun ne lapset on lähtenyt tekemään sen videon, tai te nuoret, niin yleensä vanhemmilla ei ole ensinnäkään mitään hajua, eikä se haittaa, ei välttämättä tarvikaan, jos on mutsia tai faija tai faija ja faija tai mutsi. Tää on niin vaikeeta nykyään. Ei ymmärrä, tää on epäkuuleja ja sä haluat tehdä sen videon. Okei, yleensä kannattaa aina ennen kuin sä lähdet julkaisemaan videota miettiä tarkkaan, että onko siinä mitään järkeä julkaista sitä. Mä oon itekin julkaissut itsestäni aika paljon videoita pienempänä ja mulla on vieläkin julkisena ja niitä nyt ei onneksi niin hirveästi löydetty. Yllättäen omat koululaisethan ne löysi ja siitä ehkä kiusattiin, mutta en halua tehdä sitä kliseitä, että puhun kiusaamisesta täällä, koska kaikki sen on tehnyt. Yleisiä virheitä, tai siis mun mielestä virheitä, kuka tahansa oikeastaan voi sanoa, että miten sä oot tehnyt videota väärin. Mun mielestä ei kukaan niin tubettaja ainakaan yksin oikeudella voi sanoa, että sä oot tehnyt väärin. Mun mielestä katsojakin voi olla se, kuka sanoo, että sä oot tehnyt väärin. Sä voit olla niin sanottu vlogimasteri, joka on katsonut näitä vlogeja paljon ja ymmärtää erilaisten formaattien muodot ja miten ne toimii. Ja niiden pohjalta sitten sanoo että mitä. Ja pystyy sitten niiden pohjalta periaatteessa perustelemaan, että miten sun video sitten on huono tai väärin. Mun mielestä ehkä typeriä ratkaisuja videoiden tekemisessä on se, että sä kerrot, mitä sä aiot tehdä, ja sitten heti leikkauksen jälkeen sä kerrot, mitä sä just teit. Mä lähden nyt Linnanmäelle, nähdään kohta. Vitsi, oli siistiä oikeesti, siellä tapahtui vaikka mitä, harmi, että mä en kuvannut. Miksi mä en kuvannut? Mutta tommoset tavat on justiinsa aika yleistäkin, aika isollakin tubettajilla, että ne kertoo mitä ne aikoo tehdä, jonka jälkeen tulee leikkaus ja sen leikkauksen jälkeen kerrotaan, että vitsi oli siistiä ja vautsi vau tehtiin tätä ja tota, mutta mitään ei näytetä. Ja sitten video tuntuu siltä, että ei siinä mitään tapahtunut. Ehkä siinä nyt oli tarpeeksi pölinää vlogeista oli ehkä tarpeeksi flökinää nyt siinä. Flökinää, mitä Mä oon jonkin verran katsonut näitä, kun ihmiset tekee näitä kuinka vlogata, eli periaatteessa tätä videota, mitä mä teen. Hyvä Roope, keksit jotain omaperäistä, niin. Aika monella on tullut semmonen
lause vastaan, jossa sanotaan ole oma itsesi. Mä koen ton jotenkin tosi typeräksi tavallaan sanoa, että ole oma itsesi, koska mä oon itse tosi sosiaalisesti tosi vammainen burgeri. Jotkut kutsuu autistiksi. Okei, kirsikkakakun päällä on se, että mä oon ihan hirveän ujo. Ja monet luulee, että mä oon tosi perseestä tai ilkeä tai mä juonittelen jotain VTC-versio 2. Musta on siisti olla jotenkin tosi semmonen vahva persoona, vähän niinku toi Papananaama, onko se Nasty Napalm, mä oon tämmönen hissukka. Mutta ei se haittaa, mä oon ihan tyytyväinen itteeni. Nykyään tuntuu siltä, että aika moni nuori ei ymmärrä, mikä on oma yksityisyys tai mikä on yksityisyys. Mihin mä semmoista tarvii? Kyllä mä voisin kuvaa sinne nettiin laittaa, jos minä haluan. Tai Twitteriin, koska Twitter jostain syystä ei ole netti. Siinä on kumminkin aina se asia, että aina kun sä pistät jotain nettiin, kuvan, tekstin tai jotain, siinä on se mahdollisuus, että se jää sinne ikiajoiksi, koska löytyy näitä. Mä en ole ehkä mikään paras esimerkki somekäyttäytymisestä. Mä aika paljon harrastan provosointia ja hienoja kuvia. So beautiful. Kuuma. Gangsta motherfucker. Ei mitään tommosia, kiitos. Mutta yleensä jos sulla on julkinen profiili ja sä laitat jotain tommosia hassuja kuvia, ne ymmärretään tahalteen väärin. Että sua voidaan kiusata niiden pohjalta. Ja sen takia kans kannattaa yleensä miettiä esimerkiksi Instagramissa, että ketä pyytää kaveriksi ja millä tavalla asettaa sen privaattiasetuksen. Se on muuten hyvä asetus, kannattaa. Koska sitten ei tule niitä hienoja Instagram-tappeluja, mitä siellä jatkuvasti on. Kiitos niistäkin. Olette mahtavia tyyppejä. 300 yksityisyyden kultainen sääntö on mun mielestä se, että numerona 1, älä koskaan aleta mitään paljastavaa itsestäsi nettiin, koska niistä yleensä seuraa vaan huonoa. Varsinkin jos sä lähetät vaikka poikaystävälle jonkun nakukuvan ja poikaystävä sitten eroo tai tekee jotain ilkeitä ja sitten lähtee levittämään niitä nakukuvia, niin älkää tehkää sitä. Toinen kultainen sääntö on se, että kannattaa miettiä, että miten sä reagoisit siihen ehkä vuoden päästä, 5 vuoden päästä tai 10 vuoden päästä. Onko siinä niin kuin mitään järkeä laittaa sitä kuvaa? Itselläni on ainakin sillä semmoinen tapa, että jos tulee kuva, missä on esimerkiksi joku muisto, mä jaan vaan sen mun kavereiden kanssa esimerkiksi WhatsAppissa. Jossain tilanteessa mä käytän mun piilotettua Instagram-tiliä. Sitä mä käytän aika harvoin, mutta sinnekin mä jaan muistoja. Mutta tärkeimmiten ne pysyy mun puhelimen tuolla muistissa. En mä niitä kauheasti halua lähteä levittelemään, koska ne on mun muistoja. Miksi mä haluaisin lähteä levittelemään niitä? Kolmantena tärkeänä sääntönä on se, että älä koskaan paljasta mitään liian henkilökohtaista itsestäsi. Eli yleensä kannattaa välttää kotiosoitteen käyttämistä tai jostain asioita, mitä sut pystytään löytämään tai minkä kautta sulle pystyttäisiin tehdä jonkinlaista ilkikuria tai kiusaamista. Se varmaan tuntuu kivalta, että nyt minä pistän kuule tuon kotiosoitteen tuonne nettiin, niin kyllä nyt ne fanit tulee ovelle. Ja mitä sieltä varmaan tulee on jotain kirjekuoria tai ällöttävää, mitä sä siis varmaan paskaa. Mä suosittelen, että jos siellä on liian henkilökohtaista tai arkaa materiaalia, kannattaa joko piilottaa se, ottaa pois ja laittaa ainakin talteen, koska jos joku sen löytää, niin se on aika ikävää. Mä vierailin tuossa Justimus Filmsin uusimmassa sketsissä tuossa Star Wars-videossa, kun katsot Star Warsin 7. Tuosta löytyy linkki, tai siis tuosta pystytte katsomaan sitten sen videon. Paitsi jos katsotte kännykällä, niin että tietysti sitten se löytyy tuolta, mutta jos katsotte tietokoneella, niin tuosta löytyy linkki. Mä oon vammainen. Mä oon kans tulossa noille Winter-assuille, mitkä on niinku ihan justiinsa. Siellä on kans joku tupe-corneri, missä käy erilaisia tubettajia pelaamassa ja tekemässä kaikkea siistiä. Kannattaa käydä tsekkaamassa, jos olette assuilla. Ja mulla on siellä konepaikka, joten saa tulla morjesta, jos haluaa. Mä luultavasti varmaan teen omaa peliä sen koko ajan. Nyt varmaan kaikki tytöt sitten sieltä märistä raajoistansa kuivuu silleen, imeytyy kaikki takas sinne. Okay. Voi puhua tommosista. Eli sinne assuille kanssa tulee Juuso, eli herbalisti. Onko se mun kämppis? Ja Sami Koivisto. Sinne kans, mä en itse asiassa tiedä ketä muita sinne tulee, mutta se selvii silloin, että tulkaa ihmeessä käymään. Sieltä pystyy ostamaan se vierailulippu, että pääsee päiväksi käymään. Että jos kiinnostaa, niin tulkaa ihmeessä. Jos ei kiinnosta, niin älkää tulko. Siis mä en halua ketään pakottaa. Mutta assuilla nähdään, jos tuutte assuilla ja jos ette tuu, niin sitten nähdään. En tiedä missä nähdään vaikka huomenna hiihtokeskuksessa ja lähdetään kuule pojat
saunomaan, ostetaan kaljat ja lähdet. Miksi mä teen noin? Ei siinä sen enempää. Nähdään taas joskus. Moikka. Heippa.